185 Petri Koskinen EU-edustus Volvo. Tästä eteenpäin ykkönen ja kakkonen nousevat ja tästä nousee nimenomaan B-finaaliin. Kakkonen menee kärkeen saari kakkospaikalla, kolmospaikalla on Virtanen. Nelospaikkaa se vaihtuu ja se menee Rasin nimiin. Näin Koskinen tippuu vitospaikalle. Vaan kyllä nyt on letkakki tuossa hyvinkin tasaista. Ja mitä tapahtuu Rasilla? Nyt oli lähellä, ettei päästy kattikerholaiseksi. Onneksi ei sentään menty. Tosin se maksoi sitten hieman matkaa saarneen lähden. Tosin ei ratkaisevasti. Nyt laittaa Rasi sitten jälleen uuteen uskoon. Tilanteen on saavuttamassa saarnea, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Mäkinen siis kärjessä kakkospaikalla saarneen huomioikaa tämä asia, 5 lähtöä, jonka jälkeen pidetään taukoa. Ja näin olen antanut ymmärtää, että tuo tauko on sitten hieman pitemmän sorttinen. Tosi siitä sitten tiedotetaan hyvissä ajoin. 5 lähtöä. Tästä loppuu sijoituserä. Myöskin ajetaan naisten luokassa sitten B-finaalit ja A-finaalit. Tästä lähdöstä menee B-finaaliin 209 Mikko Mäkinen.